Hei! Hei. Nyt olemme Amsterdamissa. Kyllä, tänne jäimme. Piti lähteä yönalla Pariisiin, mutta emme päässeet junaan, joten kävelimme täällä, löysimme hostellin ja olemme nyt täällä yön. Mielenkiintoista. Jep. Draabaa on vähän ollut. Tai silleen, meidän piti jo eilen illalla päästä vähän pitemmälle, mitä me päästiin, kun yksi juna oltiin vaan peruttu. Sitten oli random tietoisia, vaan me just rynnättiin sinne Silleen Amazing Race-tyylillä hirveä juoksu. Minuutin aikaa vaihtaa. Ja... Jep, tullaan sinne alla se selvittiin. Ja sitten tulee kuulutus, että hei, juna peruttu. Eikä niinku enää siinä päivänä mene mitään, että seuraava niinku just 8 aikaa. Ja sitten kun vähän selviteltiin, niin ei mene ollenkaan. Ja sitten oli, että jaa. Mut sitten päästiin taksilla. Deutsche Bahn korvas. Eli kaikki meni hyvin ja oikeasti oli tosi hyvä yötä, että oli turvallinen yö ja läpi monta tunteroista nukuttua. Joo, oli kiva poliisi, se tiene autoja soitteli sitten kaikkialle ja kysyi kaikilta, että milloin meillä aukeaa se infopiste, kun niillä oli oikein myötätuntoisia meitä kohtaan, kun meillä kävi niin huono säkä. Ja antoi luvan oikein nukkua asemalla, ei tarvinnut pakoilla niinku toissa yönä. Jep. Jep. Mutta Amsterdamissa ollaan. Vähän jänskättää, että miten nämä huumeveikot meitä kohtelevat. Meillä jo sitä pilveä tarjottiin, mutta hurskaana kieltäydyimme. Juu. Mutta kieltäytykäämme jatkossakin. Jep. Siistiä, että on eikä tämmönen turistikaupunki, mitä niinku katsella, ettei vaan mennä junalla läpi. Kivaa. Näin on. Se lähtee. Näin on. Jep. Hyvää Amsterdamia. Juu.